Hyvää iltapäivää kaikille ja kiitos tosiaan tästä tilaisuudesta tulla kertomaan tästä mielenterveyden edistämisestä ja siihen työhön kehittämästämme materiaalista ja koulutuksesta tänne neuvola-ympäristöön. Mä oon tosiaan Elina-Maria Mäki ja työskentelen Suomen mielenterveysseurassa projektisuunnittelijana. Ja mä oon Tiina Kolehmainen, terveydenhoitaja Järvenpäästä perhekeskus Maahisen neuvolasta. Ja me ollaan Tiinan kanssa tehty yhteistyötä vuodesta 2012 alkaen tällaisessa Turvallisin mielinhankkeessa, jossa lähdettiin kehittämään yhdessä terveydenhoitajien ja varhaiskasvattajien kanssa voimavaralähtöistä mielenterveyden edistämisen materiaalia sinne neuvolatyöhön. Ja tämä tosiaan lapsen mielenterveyden edistäminen on tässä meidän tulokulmana. Ja muutama sana mielenterveysseurasta, että miksi olemme tällaisella asialla liikkeellä. Olemme maailman vanhin mielenterveysjärjestö, perustettu vuonna 1897 ja toimimme täällä tällaisena kansalaisjärjestönä, joka pyrkii siirtämään painopistettä siitä häiriökeskeisestä mielenterveysajattelusta tänne voimavarakeskeiseen mielenterveysnäkökulmaan. Ja toimimme mielenterveysosaamisen asiantuntijana, kehittäjänä ja kouluttajana sekä tarjoamme vaikeissa elämäntilanteissa ja kriiseissä oleville erilaisia tukipalveluja. Valtakunnallinen kriisipuhelin, yksilövastaanottoa, ulkomaalaisten kriisikeskustoimintaa, verkkokriisityötä ja erilaisia kuntoutuskursseja. Ja tämä, millä asialla me täällä olemme, on tämä, että lähdettiin tuossa 2000-luvun puolivälissä miettimään mielenterveyttä tällaisena tietona ja taitona, jota voi oppia ja jota voi opettaa. Ja ideana siinä on se, että mielenterveyttä edistetään parhaiten niissä arkiympäristöissä, joissa ammattilaiset kohtaavat muun muassa lapsia ja nuoria. Ja sitten yhdessä heidän kanssa lähdettiin sitten kehittämään tällaista materiaalia, joka parhaiten tukisi juuri sitä työtä, mitä nämä ammattilaiset työssään tekevät. Ja aloitettiin tuo työ yläkoulujen terveystietoa opettavista opettajista ja yhdessä heidän kanssa kehitettiin sinne tällaista voimavaralähtöistä materiaalia ja koulutusta siitä, mitä se on se mielenterveystietona ja taitona 7-, 8- ja 9-luokkalaisen elämässä. Millaisia voimavaroja tämmöinen nuori tarvitsee sinne selkäreppuunsa, kun hän lähtee jatko-opintoihin peruskoulusta. Ja siitä sitten meidän työ lähti laajenemaan tuonne toiselle asteelle ja lukiolle, että mitä se mielenterveys on tietona ja taitona siinä, kun nuori aikuistuu ja aloittaa itsenäistä elämää, ensimmäisiä seurustelusuhteita. Millaisia taitoja siinä aikuinen voi häntä kohdatessaan vahvistaa ja tukea. Ja tästä sitten työ jatkuu nuorisotyön puolelle, että siellä nuorisotyön kontekstiin kehitettiin materiaalia ja välineitä. Mitä tällainen nuorisotyöntekijä, joka nuoria kohtaa nuorisotaloilla, miten hän voi siinä niissä tilanteissa arjen ympäristöissä opettaa ja vahvistaa näitä nuorten mielenterveystaitoja. No nyt kun me oltiin sitten katettu nämä nuoret sinne lähes kolmekymppisiksi asti, niin vuonna 2011 tuli tietenkin idea, että näitä taitoja ja tietoja voi alkaa opettaa jo sieltä ihan varhaisista vuosista alkaen. Ja niissä merkeissä me sitten alettiin kehittämään tätä materiaalia sinne neuvolan terveydenhoitajien työhön sekä sitten varhaiskasvattajille. Ja samaan aikaan meillä oli tämmöinen hanke myös tuonne alakoulun opettajille. Ja tässä Turvallisin mielin-hankkeessa kehitettiin tosiaan, meillä oli pilottiterveydenhoitajia Järvenpäästä, Lohjalta ja Vantaalta sekä sitten varhaiskasvattajia, jotka yhdessä meidän kanssa sitten mietittiin, että minkälainen aineisto parhaiten siellä neuvolatyössä tukisi näitä mielenterveyden taitojen vahvistamista, kun perheitä kohdataan. Ja ensimmäisen kerran oltiin täällä neuvolapäivillä vuonna 2012 lupailemassa tällaista materiaalia. Ja nyt olemme sitten siinä tilanteessa, että lähestulkoon kaikki materiaali on valmista ja tämmöinen lapsen mielikirja on nyt saatavilla, mielenterveystaitoja neuvolaan ja varhaiskasvatukseen. Sekä sitten, tässähän onkin tämä materiaalikokonaisuus, erilaisia julisteita. Tuolla aulassa oli noin muutamat julisteet esillä ja tässä edessä on tämä Turvalliset aikuiset -juliste. Ja näistä julisteista nämä on saatavilla myös meidän verkkosivuilta tällaisena ladattavina työvälineinä sinne
vastaanottotyöhön. Ja ollaan kehittämässä tällaista kuvakorttisarjaa ja tämmöistä hetki hyvälle mielelle korttipeliä työyhteisöön. Ja tässä on vielä nämä meidän erilaiset julisteet tässä yhteiskuvassa. Toi mielenterveyden käsi tuossa keskellä on sellainen juliste, joka, tai kuva, joka lähti tuolta seiskaluokkalaisten, aikoinaan kun seiskaluokkalaisella oli tarpeen vääntää rautalangasta, että mitä se mielenterveyden edistäminen on siinä sun ihan omassa arjessa, niin kehitettiin tämmöinen tassuteoria, eli siellä jokaiseen sormeen nämä arjen rytmiä ylläpitävät mielenterveyden tärkeät tekijät. Uni ja lepo, ravinto ja ruokailu, ihmissuhteet ja tunteet, liikunta ja yhdessä liikkuminen ja leikki ja luovuus ja tämmöinen kaikkia pyörittävänä tekijänä tämä arvot ja päivän valinnat. Ja näistä on tosiaan saatavilla näitä erilaisia julisteita ja nyt vielä saatiin tässä syksyn aikana valmiiksi tällaiset havainnollistavat videot. Pääsimme katsomaan ensi esitystä meidän hienoista videoista, joita sinne neuvolatyöhön. No niin. Miten sä olet oikein jaksellut? Siis muutenkin kuin vaan raskauden puolesta. Ihan hyvin, varmaan. Kerrotko vähän lisää vaikka tämmöisen kuvan avulla? Saatko sä levättyä riittävästi? No nyt täytyy kyllä sanoa, että Roope, se meidän 4-vuotias, niin se osaa olla kyllä aika vaativa. Että vaikka haluaisi levätä, niin ei sitä lepäämistä oikein tule mitään, vaikka väsyttää koko ajan. No, olisiko sulla ketään, joka voisi katsoa Roopen perää, että saisit vaikka nukuttua päiväunet joskus? No ei mulla kyllä ketään päivässä aikaan ole apuna. Saatko sä öisin nukuttua? Tai mihin aikaan illalla pääset nukkumaan? No aika katkonaistahan toi yö on. Mä herään vessaan pari kertaa yössä. Ja Roopen nukuttamiseen siihen menee ainakin tunti. Sen mä voisin kyllä yrittää delegoida Tonille. Mä oon sen nukuttamisen jälkeen aika poikki, mutta en mä oikein malta mennä nukkumaan. Onko sulla keinoja rentoutua iltaisin päivän kiireistä ja rauhoittua vähän? Tykkää katsella telkkaria tai lukea, jos siihen vaan on mahdollisuus. Mutta sehän kuulostaa sitten järkevältä, että jos Toni voisi laittaa vaikka Roopen nukkumaan, niin sulle jäisi vähän enemmän aikaa rauhoittua. Tuleeko sulla syötyä säännöllisesti? No se, minkä ehtii. Roopen jämät ja sellaista. Aivan, ymmärrän. Usein tuossa vaiheessa oma syöminen vähän niin kuin unohtuu. Mutta koita muistaa syödä ja juoda säännöllisesti, niin se auttaa jaksamaan. Tapaatko sä ketään muita aikuisia? No, aika vähän oikeastaan nyt kun ajattelee. Toni tekee pitkää päivää töissä. Ja nyt kun me otettiin Roope pois päiväkodista, niin ei sitä oikein tule käytyä missään. Ihan vaan ne pakolliset. No, pidätkö sä yhteyttä ystäviin? Aika heikosti. Etenkin nyt, kun nuo selkäkivut on käynyt vaan pahemmaksi, niin ei sitä oikein viitti lähteä mihinkään kärvistelee. Enkä mä kyllä kutsu ketään kavereita kyläänkään, kun no, niillä on niiden omat kiireet ja työkuviot. Kenen kanssa sä voisit oikein jutella näistä ja muista asioista? Onko sulla esimerkiksi isovanhempia, muuta perhettä, naapureita, leikkipuistotuttuja? Ehkä. Niin no, äidin kanssa. Sen kanssa mä juttelen kyllä paljon ja se kyseleekin paljon meidän voinnista. Mutta ne asuu aika kaukana, enkä mä vitti häiritä sitä koko ajan. No, yhdellä serkulla on kyllä kans pieni lapsi. Ja leikkipuistossa siellä on pari ihan hyvääkin tyyppiä. Ne on tietysti enemmän semmosia hyvän päivän tuttuja. Se yksi itse asiassa asuu ihan meidän lähellä ja se kysyikin kahville,
mutta en mä ole kehdannut mennä, kun Roope osalla niin hankala. Ja nyt kun siitä on pari viikkoa aikaa, niin en mä enää viitti. No, mieti kuitenkin sitä. Voisi olla ihan hyvä päästä tuulettamaan ajatuksia. Muutkin miettii varmasti ihan samoja juttuja kuin säkin. Mitä jos kutsuisit ne leikkipuistotutut teille käymään? Kyllä mä voisin sitä ehkä vähän miettiä. Hyvä sitten. Olisiko sulla vielä jotain, josta haluaisit jutella vai otetaanko sitten punnitukset ja muut? Ei mulla varmaan. Katsellaan vaan ne mittaukset. No niin. Joo, eli Tiina, sä oot käyttänyt mielenterveyden kättä siellä neulatyössä sun vastaanotolla. Millaisia kokemuksia sulla on sen käden käytöstä? No monenlaisia kokemuksia, että mä saatan ojentaa sen käden sille asiakkaalle ja kysyä jonkun kysymyksen aiheesta, esimerkiksi miten teidän perheessä liikutaan tai millaisia mahdollisuuksia teillä on liikkuu yhdessä tai erikseen. Ja sitten se asiakas antaa sen käden takaisin ja sanoo pari sanaa asiasta. Tämä voi tapahtua 3 kertaa peräkkäin ja sitten he puhuu jotain muuta. Mutta mä ajattelen kuitenkin, että se, että mä näytän sitä asiakkaalle sitä mielenhyvinvoinnin kättä, niin on osa prosessia. Et aika usein mä kuulen, että sitten ne sanoo vanhemmat, että no he on nähnyt sen siellä päiväkodin seinällä tai siellä neuvolan, niin kuin niitä julisteita täälläkin on jaossa, niin tai sitten neuvolan siellä odotustilan seinällä. Ja sitten mä ajattelen, että he näkee myös sen sitten sen jälkeenkin, sen tilanteen jälkeen, kun mä oon sitä tarjonnut, että ai niin, toi on se juliste, mitä se neuvolan täti mulle silloin näytti kerran. Mä voisin mainita yhden kerran viime viikolta, kun mä käytin sitä, kun tämmöinen perhe oli 2-kuukautisen vauvan käynnillä. Ja siinä sitten ensin punnattiin ja mitattiin se vauva ja sen jälkeen sitten isä istahti siihen tuolille ja mä näytin sille isälle sitä kättä. Ja että onko tässä jotain, mistä haluaisit puhua? Ja äiti jäi pukemaan vauvaa siinä vaiheessa sitten sinne vähän sivummalle. Ja sitten se isä katsoi sitä vähän aikaa ja sitten sanoi, että no aika väsyneet me kyllä ollaan, että kun nukkuminen on niin huonoa ja aamulla pitäisi jaksaa töihinkin mennä. Ja no sitten äiti oli saanut vauvan puettua ja äiti tuli siihen viereen ja sinne oikeastaan jutteli keskenään siitä, että mitenköhän ne saisi niin nukkumisasiat paremmaksi ja mä tein vaan joku kysymyksen. Joo, tätä kättä voi helposti käyttää sitten näissä vanhempainilloissa ja perhevalmennusilloissa ja sitä monesti käytetään myös päiväkotien vanhempainilloissa. Joo, me käytettiin tänä syksynä meidän toisen perhekeskuksen Pollen. Siellä on päiväkoti samassa yhteydessä, niin siellä yhteisessä vanhempainillassa, semmoinen varhaiskasvatuksen vanhempainilta, niin sitä oli sitten käytetty, puhuttu niistä aiheista, mitä siihen kuuluu. Ja siinä olikin sitten heti perään tullut sitten yhden perheen, jos on pari vilkasta lasta, niin vanhemmat kiittämään, että kiitos, että sai jotain konkreettista mukaansa, kun ne sai tulosteena sitten se A4:n kokoisen käden. Ja Tiina, tuossa videolla näkyy myös tuo kuva tästä turvaverkosta, tämä turvalliset aikuiset kuva. Miten sä oot käyttänyt tätä kuvaa? No äitiysneuvolassa, etenkin ensisynnyttäjien kanssa, kun mietitään sitä turvaverkkoa, että ketä läheisiä siellä sitten voisi olla tukena tässä uudessa elämänvaiheessa. Ja totta kai lastenneuvolassa myös esimerkiksi, jos perhe on muuttanut jostain muualta, tai sitten huomataankin, että ei siitä oikeastaan välttämättä sitä läheisverkosta olekaan sillä tavalla tueksi. Ja perhevalmennuksen aloitusillassa mä oon näyttänyt sitä kanssa ja kannustanut sitten samalla ihmisiä tutustumaan toinen toisiinsa. Meillä on Järvenpäässä paljon ihmisiä, jotka on muuttanut muualta tai kauempaa, joiden niin kuin ne ystävät ja läheiset sukulaiset voi olla kaukanakin. Niin sen takia sitten siinäkin yhteydessä on siitä hyvä mainita, että voisi tutustua niihin toisiin, jotka ovat ehkä ihan samassa tilanteessa. Eli tuommoinen kuva voi muistuttaa myös niistä monista paikoista, joista niitä uusia tuttavia ja turvaverkon jäseniä löytyy. Katsotaan sitten seuraavaksi meidän seuraava videon pätkä tunteista ja selviytymisestä.
Miten teidän perhe on jaksellut? Viimeksi kun nähtiin, Hanna, niin sulla ei ollut oikein aikaa pitää huolta itsestäsi. Niin, no, mä oon siis tosiaan nähnyt niitä paria hauskaa tyyppiä sieltä leikkipuistosta. Se on ollut kyllä ihan kiva. Mutta ei mulla ole siis sekuntiakaan omaa aikaa, kun mä oon Roopen kanssa koko ajan. Eikä Tonikaan ottanut yhtään enempää vastuuta siitä Roopen nukuttamisesta. Roope on nyt, se on tosi vaativa ja se vetää ihan karseita raivareita. Joo. Tosi uuvuttavaa, kun mullakin on hermot tosi kireellä koko ajan. No, mitä te teette, kun Roope raivoaa? No, mullehan se kaikki jää, kun ei Toni tee yhtään mitään. Mä yritän siinä sitten Roopea vähän hillitä. Koita siinä nyt sitten olla oppikirjan mukainen. Välillä tulee laitettua Roope haalareihin aika ronskillakin kädellä, kun ei siitä pukemisesta tule muuten yhtään mitään. Minkälaisia tunteita sussa herää, kun Roope kiukkuaa? No ainakin lamaannusta, etteikö tää ikinä lopu. Ja pettymystä. Jotenkin mä ajattelin, että Roope olisi ollut niin iso, että mulla olisi ollut niin kuin aikaa nauttiakin tästä raskausajasta. Mutta kaikki pyörii vaan Roopen ja sen kiukuttelun ympärillä. Ja sitten ärtyneisyyttä ja turhautuneisuutta. Ja välillä mä tunnen ihan vihaakin sitä lasta kohtaan. Vaikka se tuntuukin sitten jälkikäteen kamalalta. Eli monenlaisia tunteita. Oletteko te puhuneet Roopen kanssa tunteista? Ai millä lailla? Että minkälaisia tunteita on. Ja auttaneet Roopea tunnistamaan ja nimeämään omia tunteita. Ei me ole kyllä taidettu. Joo, se auttaa nimittäin lasta pikkuhiljaa oppimaan tunnehallintaa. Ja sekin auttaa, että aikuinen tunnistaa ja hyväksyy sen lapsen tunteet ja antaa nimen sille. Esimerkiksi, että äiti huomaa, että sua suututtaa nyt. Varmaan pitäisi enemmän tehdä tuota. No, entä huolettaako sua sun omat tunteet tai se kovakouraisuus? No, kyllä se joskus jälkikäteen huolettaa ja vähän harmittaakin, että taas meni hermot ihan turhaan. No, minkälaisen huolen se sussa herättää? Herättääkö se sinussa hitusen huolta, jonkin verran huolta vai ison huolen? Varmaan ton verran. Eli jonkin verran huolta. Eli olisit valmis sitten kokeilemaan jotain. Voisitko vaikka ajatella, että juttelisit Tonin kanssa? Ja miettii sitten yhdessä, mikä olisi avuksi. En mä oikein osannut Tonin kanssa tuosta puhua, mutta varmaan pitäisi. Joo, hyvä. Se on nimittäin kurja, jos sä mietit näitä vaan itseksesi. Kiitos, hei, kun kuuntelit. Tuntuu, että sekin on vähän auttaa, kun saa näitä vähän purettua. No, kiva kuulla. Perheneuvolassa ja neuvolapsykologin kanssa voi myös jutella. Mä voisin antaa heidän yhteystiedot, jos tuntuu, että joskus tulee tarvetta. Kiitos. Miten sun vastaanotolla nuo tunteet ja tunnetaidot tulee esille? Monet vanhemmat tarvitsee tukea lasten haastavien tunteiden kanssa. Se on noin 1,5–2-vuotiaiden kanssa, tai heidän käyneillä yksi ihan keskeisistä puheenaiheista on tunteet ja oma tahto. Et olisi tärkeää, että oppisi sanottamaan tunteita, auttaisi lasta tunnistamaan niitä tunteita ja sitten vielä oppisi sietämäänkin niitä tunteita. Jonkun esimerkin, kun minulta niitä esimerkkejä pyydettiin, niin kertoisin tämmöiseen 6-vuotiaan käynniltä, joka 6-vuotias tyttö kysyi häneltä, niin kuin mä leikki-ikäiset usein kysyin, että onko sulla jotain huolia tai murheita. Ja sitten se tyttö kertoi, että on hänellä kyllä huolia ja murheita. Että häntä pelottaa iltaisin sängyssä, kun pikkuveli nukahtaa ensin ja hän jää sitten ihan sinne yksinään nukahtamaan. Ja
Sitten kun tuli palautekeskustelun aika, niin kysyin toki tytöltä luvan, että saan kertoa äidille tämän, mitä hän oli mulle kertonut. Ja kerroin äidille sen ja sitten otin sen maailmanpyörän esiin ja ojensin sitä äidille. Niin sitten se tyttö sanoi, että hei, ton mä oon nähnyt meidän päiväkodin keittiön seinällä. Ja toi vaunu tossa, toi vihreä, se on pelko. Mä en ollut sanonut mitään muuta. Äiti ei ollut nähnyt aikaisemmin tuota maailmanpyörää. Sitten se tyttö rupesi kertomaan äidille noista tunteista. Ja tällä kertaa se olikin sitten pikkutyttö, joka kertoi tunteista. Toki me vähän siinä autettiin häntä. Ja sitten oli oikein fiksu äiti, niin kuin äidit useasti on. Niin hän kysyi sitten lopuksi siltä tytöltä, että no mikäs toi punainen vaunu on sitten. Ja tyttö sitten onnellisesti hymyili ja sanoi, että se on rakkaus. Eli monesti lasten myötähän me aikuiset joudutaan opettelemaan näistä tunteista puhumisen ihan uudella tasolla. Ja siihen on hyvä niin kuin monelta taholta tulla erilaista välinettä ja sanottamista ja näkyväksi tekemistä. Joo, maailmanpyörä näyttäisi voi kysyä, että millaisia tunteita teillä on näkynyt viime päivinä. Usein on vanhemmille haastavaa hyväksyä kestää lapsen vaikeita tunteita, sitä vihaa, raivoa, pettymystä. Lapselle on kuitenkin tärkeää, niin kuin me kaikki tiedetään, että hän oppii, että kaikki tunteet on sallittuja. Mun mielestä vanhemmat tarvitsee paljon tukea siihen, että tunteet tulee ja menee. Ei pelkästään lapsen, vaan myös heidän omansa. Ja tämän maailmanpyörän avulla voi keskustella siitä, että miten tärkeää sille lapselle on, että vanhemmat kestää niitä lapsen isojakin tunteita. Minkä sä, Tiina, oot ollut tässä mukana tässä hankkeessa, niin nostaisit tärkeimmäksi mielenterveyttä edistäväksi asiaksi. Tai yksi niistä. Yksi niistä. Joo. Ei arvoteta. Joo. No yhdeksi. Elikkä tämä voimavarakeskeinen näkökulma ja kohtaaminen. Lapselle on tosi tärkeää saada tuntea olevansa rakastettu ja kokee olonsa turvalliseksi. Ja hän saisi tuntea, että hänestä pidetään huolta. Mä oon pyrkinyt antaa perheille, jokaiselle heistä, isälle, äidille, lapselle ja sisaruksille paljon positiivista palautetta, toki aina rehellistä, ja kaikille sitä löytyy annettavaksi. Mä oon ollut huomaavinani, että vanhemmat voimaantuu, kun kuulee myönteistä palautetta. Ja tästäkin mä sain palautetta ihan just tässä 2 viikkoa sitten, kun yksi ihan tavallisen perheen äiti, jos molemmat lapset on alle 3-vuotiaita, he oli koko perheneuvolassa isä, äiti ja nämä lapset, niin tämä äiti pysähtyisi lähtiessä ja sanoi, että nyt hän tahtoo kiittää. Et se on tosi tärkeää, että neuvolasta on aina saanut positiivista ja kannustavaa palautetta. Tämä äiti kertoo, että hän ei saa sitä positiivista palautetta mistään muualta. Lapset ei ole päivähoidosta näin sivukommenttina. Hän kertoo, että joskus illalla, kun tuntuu, että ei mikään suju, ei jaksa, väsyttää, niin sitten tulee mieleen ne positiiviset kommentit, joita on neuvolasta saanut, ja sitten taas jaksaa. Joo, toi on ihan totta, että tässä vuosien aikana, kun on hankkeen aikana haastatellut ihmisiä, niin monet on kertonut, että he muistaa tosi tarkkaan sen vielä vuosienkin jälkeen terveydenhoitajan tällaiset kannustavat sanat. Niihin kannattaa panostaa. Ja tämä ei tietenkään tarkoita sitä, että puhuttaisiin vain kivoista asioista. Että totta kai otetaan tärkeät asiat puheeksi rohkeasti ja perhettä arvostavasti. Mä koen itse, että neuvolassa on mahdollisuus vahvistaa niitä perheiden voimavaroja ja vaikuttaa näin niihin perheisiin, jotta heillä olisi voimia ja taitoa tehdä niitä oman elämänsä valintoja ja selviytyä niistä haasteista. Et meillä on hyvä kattava järjestelmä, sitä kannattaa käyttää mun mielestä näinkin. Ja mun mielestä vielä sanottava, nykyvanhemmat ja perheet tarvitsevat ja ansaitsevat paljon ennalta vahvistavaa tukea. Sitä voi antaa näillä positiivisilla kommenteilla. Kiitos, ja meidän aika ilmeisesti päättyi, niin joo, kiitos tosi paljon tästä tärkeästä puheenvuorosta tunteiden käsittelyyn muun muassa ja näistä konkreettisista apuvälineistä.